Morjens, murmeli. Täällä lähry ja tuhru. Niillä on jarrupalojen vaihto. Mikäs niistä paloissa mukaan hämättää? Siis mä vai... Mähän sanoin, että... Mut reikäväli on sama. Eihän sillä ole mitään seksuaalista merkitystä. Ei, kyllä sinne käy. Ne on vaan vähän kapeammat. Nää on kova palo. Vittu, mitä on sintteriä on? Ihan tavallista saatana asbestimöykkyä. Sintteriset on sellaiset kullanväriset. Niin, mutta eihän nää on normaalit. Eihän nää se ole kumia vaan semmoista. Ei joo. Oliks toi se vanha pallo? Näytä. Anstelis se. Se on vähän raudaliu. No, joo, ei tää nyt enää voi pitää. Ei se mitään. Pienet palat voi purra jopa paremmin. Joo, kun nää ei vaan... Näihin ei ole yhtään väliä. Mulla on männät. No se on vaan ensin männät, vittu. Ruuvimeisseli. Ei oo ruuvimeisseli. No, on mulla tehdä nyt lettermänni. Vittu, kun pitää kolata. Tähän, nyt katsin, sä oot tänä paskantanut housunne pienestä kolauksesta. Saatko katsoa? Ei vittu, tuli paskat. No paskat housussa jätkillä, saatana, kun vähän kolahtaa työkalut. Mulla on paskat housussa, kun mä laskin muna-asennossa jogilla. Jonkun Skodan ohi. Joo. Millähän nää nyt pohjaiset paina? No, lyö. Kyllä ne pitäis mennä siitä ihan saatana. Käytä voimalajia. Mitäs se toinen sokka? Onkohan ne kohdallaan? Näet sä mistään toiset puolet kurkkis sieltä reiästä? Kyllä mennään näistä läpi. Näkyy hyvin läpi, mutta sokka ei mene. Vittu, edus mä päästä istumaan tähän renkaan päin. Ai ai. Just. Oli nää kyllä tiukas vai? Kohta. Ratta. Ei. Kierro. Joo. Kuipi. Hakehän mulle sitten tuoli. Anteiko viisi. Se olisi voinut käy vaatian palat. Meinaa. Olisi voinut olla vähän leveämmin. Meneekö se sokka? Meni se vähän sopäin. Jollain näytössä se toi. Kyllä pitäis mennä ihan vittu. Voi vittu. On yli vähän työkaluja taas. Kus hurisee. Menee ihan päin persettä noitti poikien hommat. Kaikki menee päin vittua paitsi mun. Poikien hommat on taas ihan päin persettä. Sehän meni. Menikö? Katos, toinen vaan sitten vemputtelet samanlailla. Sitten tuolla... Meni puukko, millä mä avaan noin vähän. No, ei nyt elä siinä puukolla sitten. Nyt on taas sieltä se ruuhimeisseli osuus. Tai sitten tota noin kattoo tuolta Zetenennen alta tota noin penkiällä. Meisseli, mutta sekin on taalla. Ei kun risti. No ei se mitään. Ristipälki voi onnistua, jos siinä on vaan pientäkin rakoa. No, mutta eikö tolla mene? Täh? Eikö tolla mene? Mene. Tai sitten se isompi. Tähän nyt mennä läpi. Niin toisesta. Tai mennä läpi asti, vaikka tää näkyy toisesta puolesta. Mikähän siinä sitten on? Veikkaan, että se on tähry ja tuhru hommia. Näkyy, mutta ei mene. Mutta vaan lähtee kulkottaa. Perkelee! Sitä, voi vittu, tässä on pieni meesseli. Ja mä vein sen tuolta mopon satulalta. No ei se sovi tonne reikään. Että se, joku siellä nyt ahdistaa. Sitten pitää pyörittää samalla kun työntää. Se keljuilee. Ota pihdeel kiinni, sit käy pärkistä ja työnnät tota noin... Pyörittelet samalla. Vedän sen. No se olisi hyvä vaihtoehto. Et sä saa kunnollista otetta sieltä. Vedät vaikka samalla siinä käteeskin. Tässä se on nyt kiinni. Ei sitä taida mennä. Kiiseliä. Älä sit. Mikä vittu siinä voi olla, ettei yks sokka mene? Siinä on tollaan koukku. Niin on. Mennäkää sit näin päin. No on kummaskin päässähän ison koukku. Eikö ne ihan samanlaisia kumminkin päin? Annas me tsiikaa. Paska. Ai, kun se tuu jalkaa jo. Vaitsi mullahan on tölkki. Kohovi. Raikasta ja ravitsevaa. Te saitte tänään mut niin ahdistuneet taas, että mä rupesin taas. Mitä vittu me tehtiin? Noin. Tultiin vaan käymään. Mitä? Nyt pitäis sitten levittää saatanan männät. Levitä haara väliin. Lettulevällä. En mä tiedä kyllä leviääkö niillä vehkeillä.
Älä sitten riko sitä. No on kuule jo kiara. Olisikohan tuolla merissä liikkuu? Meneekö? Liikkuuko ne? Liikkuu. Hyvä. Minä mennä sen jo sisään. No se on, ei vittu, se on kohta poikki saatana se meesseli. En tiedä vielä uppoako tuohon renkaaseen tää väli. Näytä. No se on siinä siinä. No koittaa. Rengasta paljon. Itse ihan varmuuden vuoksi kannattaisi kyllä. Ja lävykin varmaan kierros. Varmuuden vuoksi kannattaisi kyllä. Kyllä mahtuu heille postikkuseen. Se on hyvä, kun se maala. Se menee helposti. Ai vittu! Niin, mä olin vaan sanomassa, että menee helposti, kun se laittaa. Laita haaloon. Onks haalos? No niin, kiinni meni. Menikö se sen väliin? Ei, kun kiinni meni. Kun Toni ruumutti, se on syntynyt sinne väliin. No niin. No. Aikamoista. Jamahan tuuherrusta. Vähän poikien kirven kulma on mun mielestä... Laiton! Tää on aivan laitonta touhua. Tuliks tää täältä puolelta läpi? Pissi. Mut täältä on fobba paljon... Ei mitä, täältä puolelta oli tappi työnnetty. Niin, eikun just sieltä. Mitä kaikkea välistä sieltä? Nosta! Ei täältä tullu mun mielestä mitään. Niin, sehän näyttää varsin hyvältä. Työnnä! Mitä täältä tuli? Tu muistele, mitä täältä tuli. Sieltä tuli. Se on suho. Sieltä tuli noita. Hän pitäis tää pitää aina sillä, tuli. Siellä puolella. Sieltä tuli tää... Joo. Siellä puolella ne osat, mistä ne tulee. No täällähän nää on. No niin, ei muuta kuin ne väliin vaan. Ja... No... Vähän taakkepa... Otappa letterinä, niin vähän tätä taakkepäin tätä. Operaatio jarrupalojen vaihto. Ehkä maailman nopein jarrupalojen vaihto. No kyllä. Kävi kun vuoro. Mutta on masennettu 3 tuntia varmaan. No toi nyt kävi helvetin helposti, vaikka se kapeimman palat onkin, mutta en mä tiedä. Ihan hyvät ne on silti. Tai luulis olevan. Tai pitäis olla. Tai epäilisi. Mä kyllä epäilyttää kaikki nää teidän hommat. Yamaha DT50X. Kilvikulma on aivan laitonta. Mä oon vittu poliisi itsekin, saatana. Niin tuolla nääkkää vittu takavaloa. Eihän tosta tulee hirveet sanktiot. Vittu turpaa. Niin, ja poliisit lyö teitä turpaa. Vittu, ei me perkele, menikö? Nyt laitaan! Ja mun räikkää käytetään vittu raiskataan. No, ei tullut läpi. Hyvä. Läpi joo. Kääntäkää ketjut vittu päälle. No ne. Oha niin, kato, kun eihän ne tarvii enää kiristää. Ei, mitäs? Se on hyvä, kun sun maala. Saitsi kyllä niitä vähän pois. Noni, kokeilis pyörittää, kun painan jarrua. Sit tarvitse kuin pikkusen painaa, sehän puree saatana ku... Oota, mä pyörään myös. Jumala auta. Pääsee keulimaan vihdoin. Se on hyvä, kun sun maala. Tämähän hyvän tuntuu tää jarru. Mut katoppa levy, koskaan tää tarvii uusia. Ei sitä tarvii uusia. Uitaa. No ei se nyt haittaa. Kuu tuntuu tuolla pykällä. Ei se mitään haittaa. Ei se tarvii kuin kovaa ajoa. Ne palat muotoutuu siihen, uudet palat. Niin. Aina vaan pari. Voisi kiristää. Löysä. Niin. Tää tuntuu hyvältä tää poli. Tässä on hyvä jarru. Muistatko, kun mullakin olis DD? Niin. Se on DT. No DD. Aivan sama. Mun poltat tota noin tupakan. Näihin kuviin ja tunnelmiin. Moi. Ei kun se on moro. Terve.